Miten voin luoda reijän tähän kuutioon? Tulemme käyttämään boolean funktiota. Mutta ihan ensimmäiseksi meidän pitää luoda se reikä. Eli otan tästä sylinterin. Ja reikä tulee siis olemaan tämän sylinterin kokoinen. Valitsen kuution, johon reikä tulee. Valitsen täältä jakoavaimen ja modifier boolean. Tähän kuutioon pitää joku toinen esine olio objekti vaikuttaa ja valitsen sen tästä. Ja sylinteri voi vaikuttaa eri tavalla. Valitsen tästä difference. Pystyn vielä vaikuttamaan tähän sylinteriin, eli reijän kokoon. Ja kunhan se on paikallaan, valitsen taas kuution ja teen lopullisen valinnan apply. Vaikuttaa siltä, että mikään ei olisi tässä tapahtunut, mutta kun valitsen sylinterin ja siirrän sen pois tieltä, jäljelle jää aukko. Sylinteriä en enää tarvitse.